Morjens, ajattelin kertoa tämmöistä pikku projektista, joka mulla on tullut mieleen. Oletteko ennen nähnyt tämmöistä? Jos olette vähänkään minua nuorempia, niin voi olla, että ette edes tiedä mikä tää on. Se on filmirullapurkki ja täällä itse asiassa on filmi, joka on oletettavasti kuvattu 2009 tai 2010, kun mulla oli vielä käytössä analoginen järjestelmäkamera. Itse asiassa mulla on vieläkin se, en vaan tiedä toimiiko se. Mutta täällä on kaarialta kuvattua filmimateriaalia ja mä satun tässä yksi päivä huomaamaan, että on mahdollista hankkia tämmöinen palvelu, millä voi edelleen kehittää filmejä. Joten mä ajattelin kehittää nämä filmit ja katsotaan mitä siellä on. Koska se on varmasti tosi mielenkiintoista, koska tää filmirulla on melko todennäköisesti vuodelta 2010, joka on tähän mennessä kaikkein paras kultavuosi. Joten katsotaan mitä sieltä löytyy. No niin, siinä meni melkein 3 viikkoa ennen kuin tämä paketti viimein tuli, missä nämä filmit on. Ja kyllä jännittää aukaista tämä. Tässä on niin, voi olla mitä tahansa oikeastaan. 11 vuoden takaa. Ruvetaanpa aukomaan ja katsotaan mitä siellä näkyy. No niin, tässä on pöytänäkymä. Katsotaan. Saanko mä tämän auki sitten jotenkin järkevästi. Tässä ne on. Sitten lasku. Ihan tiedokseni filmirulla kehittäminen näköjään maksaa noin 20 € tällä hetkellä. Ja tosiaan nyt palveluna on iPhone. Satun näkemään niiden mainoksen, vaan ei tässä ole muuta syytä siihen valintaan ei kyllä ollut. Se nyt vaan tuli vastaan sopivalla hetkellä. Katsotaanpas mitä täältä löytyy. Pitäisikö mun vähän käsiä pyyhkästä, ettei olisi kovin rasvassa. Tosiaan niin mulla ei ole mitään aavistustakaan, että mitä siellä sisällä on. Tää on silleen aika jännä, mutta mä oon melko varma, että ne liittyy kaarojaan ja siihen työmaahan kumminkin. Katsotaan. No niin. Näitä on kohtuullinen pinkka. Joten katsotaan mitä tästä paljastuu. Ja onko nämä... Ei näytä kauhean lupaavalta. Ensimmäinen kuva näyttäisi olevan joltakin talvelta Kaarian mökin ikkunasta sisään. Tää on tosi hassun värinen tää kuva, et en tiedä onko kamerassa ollut vikaa tai kuvaajassa. Itse asiassa seuraavat pari kuvaa on suurin osa näistä näyttää olevan kärsinyt aika pahasti, valitettavasti. No niin, terve. Se on Jomsa täältä Editistä ja nuo kuvat paljastuu, että ne on äärimmäisen huonoja. Siinä on jotakin mennyt täysin pieleen siinä. Todennäköisesti se filmirulla oli jotenkin kärsinyt ja ei niistä saanut oikeastaan mitään selvää. Mutta mä ajattelin, että otetaan vähän tämmöisiä vanhempia kuvia. Tässä on Kaarian menneisyydestä ja käydään läpi niitä noin vähän vajaan vuosikymmenen ajalta. Siinä näkyy hyvä tarina. Ja aloitetaan tästä, että tässä on vuodelta 2003 kuva, jossa näkyy tämä vanha tuttu ränni, joka on edelleen ollut käytössä viime vuonna. Eli se on kyllä pitkän matkan käynyt. Ja silloin alussahan oli todella vähän näitä työkaluja. Ja rännitettiin luonnon veellä ja kotikerralla pukattiin montulta maata. Ja monttu oli hyvin alkeellinen ja tässä itse asiassa nyt näin jälkiviisana näkee, että olisi pitänyt luovuttaa tuosta montusta ajoissa, koska tuossa on rännin perämaita. Se oli niin vähän kiviä, että
ei siinä kultaa ollut. Ja sama monttu vähän kauempaa. Tästä ei vielä oikein hahmota, että missä tämä on, mutta seuraava kuva itse asiassa jo sen näyttääkin. Elikkä tää on tuossa vasemmalla täällä pitäisi olla tuo mökki, mutta sitä ei tietenkään vielä ole rakennettu tässä vaiheessa. Ja tämä on tää kuru, mitä ollaan kaivettu niin nytten viimeisen pari vuotta. Ja silloin asusteltiin vielä tämmöisessä pressukämpässä. Ja se rakennettiin tuon saman vuoden aivan alkumetreillä. Itse asiassa mulla on tullut sellainen muistikuva, että sittenkin pitäisi olla valokuvia, mutta niitä ei tässä oo. Mielenkiintoista. Tai ainakaan en muista, että ne olisi tässä ollut. No, katsotaan. Mutta joo, tältä näytti leiri silloin ihan alussa. Mä en enää edes muista, mikä tuo on tuossa. Mutta tää oli se pressukäppä, missä majaltiin. Ja niin nykyäänhän mökki olisi just tässä. Niin kuin aivan tässä kohdilla. Että itse asiassa tuossa näkyy nuo puut, niin ne on ne samat puut, jotka on siinä mökin eessä. Elikkä taas niin kuin mökin takaa seisotaan nyt. Ja tässä on näkymä tonne, näyttäisi olevan tuonne Ruittuäytsille Martiiskun päältä. Jostain syystä se oli siellä välissä, en tiedä miksi. Mutta tässä on työmaa vielä kertaalleen. Ei ole vielä paljon koettu, mutta tässä oli ensimmäisen kesän työt oli about tämän näköisiä. Ja itse asiassa mä just mietin, että onko tämä nyt sitten. No sitten siirrytäänkin seuraavan vuoden syksyyn, ja nämä kuvat on kärsinyt kyllä pahasta digitaalisesta pakkauksesta. Mulla on onneksi nämä analogisena, mä voisin skannata nämä uudelleen ja vielä kun on mahdollista. Mutta silloin lähdettiin isän kanssa, itse asiassa siinä kuvassakin, niin isän kanssa niin valaamaan tuommoisia tai tuommoisia lekaharkkoja paikalleen, että aletaan tästä mökkiä rakentaa, koska tässä nyt on vuosi mennyt niin edellisiin kuviin nähdään, niin tässä näkyy, että siinä on talven aikana tultu valtava määrä romua, rakennustarvikkeita. Itse asiassa nämä kuvat ei tai nyt olla ihan kronologisessa järjestyksessä, koska me tiedetään, että tässä tulee heti kohta niin tulee talvelta kuvia. Mutta me tosiaan niin valettiin nuo mökin perustukset jo valmiiksi 2004. Vitsi, oliko se 2005? Miksi musta tuntuu, että se oli 2005? Näissä kuvissa ei ollut enää metadataa, niin ei nähnyt, että mikä se vuosi on, mutta ne ei ole vähän veikkaamaan. Siinä on isä mönkien kanssa niin tuolla Pellislain päällä, taukopaikalla niin sanotusti. Muutama kuva Lemmenjoelta. Siinä on Kohtamäki koneensa kanssa kaivelemassa. No, tässä on sitten Posti-Pekka ja Pylväs-Esa. Laitellaan noita harkkoja paikalleen. Ja siinä alkaa olla mökin perustukset paikallaan sitten. En muistanutkaan, että ne kaivettiin noin syvällä. Jotenkin me epäilee, että me ollaan varmaan nostettu niitä sitten tuon jälkeen kyllä, että koska tuohan on, että talvella saattaa haljeta tuosta tuo harkku, jos se kastuu. Joo, nämä on jotenkin käänteisessä järjestyksessä nämä kuvat ilmeisesti tässä. No sitten samalta syksyltä niin digitaalisia kuvia. En muista mikä kamera tämä oli, mutta nämä on paljon nätimpiä kuvia sitten. Nämä on niin se oli kauhean komea syksy ja käytiin vähän ajelemassa kaskoaivin päälle ja itse asiassa me käytiin Pihlä ja Kurussa silloin mutka ja sieltä ei ajalla kuvia kyllä. No sitten ollaan menossa alaspäin, siinähän onkin joenkielinen. Kotiranta, tää on vielä Karjalta tämä Pellisen kiviröykkiöt. No sitten tullaan tähän talven ajoon, missä vie niitä tavaroita. Itse asiassa minä olin aika vähän mukana, taisin olla töissä.
kiinni koko ajan. Mutta siellä oli minun lähisukulaisia, eli sisäriä ja heidän kavereita ja ystäviä niin kuljettamassa tavaraa. Ja siinä oli, niin kuin näkyy, tuollainen pienikin kelkka, niin kuormattu aika täyteen, että he sai kaikki vietyä. Ja tältä ne näyttää nuo lautakuormat, kun niitä on raahattu. Ja siinä on, en tiedä itse asiassa ketä tässä on, tuossa on ainakin minun sisko on yksi noista, mutta olisiko tuossa minun veli ja sitten joku kolmas. Ja niin perillä on tietenkin tämmönen näköinen pressukämppä kohtuullisen hyvin hatautunut lumeen, mutta ei vielä kauhean paha tilanne tässä kuvassa. No siinä mun isä ja veli laittaa kuormaa uudelleen kiinni matkan varrella. Ja siinä on lastin purkua sitten Kaareojalle. Ja tässä on vielä hieno kuva sinänsä, että kun ei näy tuota mökkiä vielä ollenkaan tossa, että se on olisi tuossa ihan oikealla. No siinä on sitten kuorman lastausta Lemmenjoella, meidän kotitilalla. Joo, ja sama kuorma on perille päässyt. Talvikuvio. Siinä isä taas, onkohan Antin lammilla laittamassa pakkaamassa kuormaa paremmin uudelleen. Tai korjaamassa kiinnitystä, en tiedä mitä liian tapahtuu tässä. Tää onko tämä nyt sitten tuolta Jäkäläpään reitin varrelta jostakin? Joo, siinä on Jäkäläpäältä kuvia. Sitsko ja sukset. Komeita on talvimaisemat kyllä siellä. Joo, tosiaan talvella tuo veen hankkiminen on vähän hankalempaa, kun tietenkin täytyy avannot aukoa. Ja tämä itse asiassa on Ruitulta, tämä ei ole enää Kaarealta, mutta silloin kun ei ollut vielä mökkiä tietenkään Kaarealla, niin jossakin piti jopa, että meillä oli silloin vielä pääsy Ruitulla yhteen kämppään, niin me käytettiin sitä. Ja tää on sieltä siis. No sitten siirrytäänkin jo 2005 kesään. Joo, eli tuo edelleen oli 2004-2005 välinen talvi ilmeisesti. Ja siinä on Pekka laittamassa. Itse asiassa me ei tiedä taas, että nämä on väärässä järjestyksessä jotenkin nämä kuvat. Ne, tuntuu, että tulee ensin kesä ja sitten tulee sitä edeltävä talvi. Vähän näyttää siltä. Mutta tosiaan niin Pekka oli tässä laittamassa kattohuopia. Minä olin itse mukana tuolla muutaman päivän. Mutta silloin mökki oli jo näin pitkällä sisältä, kun me pystytettiin se, ettei se... Siinä oli vähän silloin käräjöintiä, että saako sitä edes rakentaa sinne, mutta me saatiin toimenpidelupa kunnalta sitten laittaa se kuitenkin hallitasolle, että ei tavarat mätännis. Mutta joo, ei, tältä se näyttää vielä siinä vaiheessa ja mä muistan, että se oli ihan kamalan kuuma kesä tuo. Tai siis reissu oli. Niin, eli tästä näkee, että nämä on jotenkin päinvastaisessa järjestyksessä, eli nyt tulee vasta talven kuvat. Siinä vähän poistellaan lumia pressukämpältä ja minä itsekin olen päässyt kuvaan. Tässä on kuvia tuolta Jäkälä-Äytsistä konetyömailta. Ne on vähän isompia kuoppia nuo, mitä ne siellä kaivelee. Ja tämä taitaa olla Tivolista, siellä on kuivat lihat jollakin. Tässä minä tuhkaan kämpän alustaa, jotta se sulaa sitten kesällä heti ensimmäisenä. Ja siinä edelleen tuhkataan. Ja tässä on taas kylältä niin pakataan kuorma isän kanssa. Tämä on Pihlajakorvusta. No siinä onkin tuttu paikka. En tiedä mihin ollaan menossa. Tässä on minä ja äiti. Samalla tuhkaamishommissa taas edelleen. Joo. En kyllä nyt tunnista ihan maisemaa. Tuhkaamista.
Ja tosiaan kaivettiin nuo esille, ettei kukaan vahingossa kelkalla aja niiden yli, että näkisi. Mutta itse asiassa siellä oli sitten lopulta joku oli ajanut kuitenkin, mutta onneksi ei ollut kovin pahasti osunut. No sitten tässä onkin jo rakentaminen aloitettu näköjään silloin talvella rungon pystytyksellä ja silloin saatiin apua paikalliselta kirvesmieheltä. Ja siellä aika pitkälle talvella jo saivat sen ulkokuoren kasaan, että se jäi sitten No, tässä onkin sieltä ruitun varrelta, niin me itse asiassa ennen näistä tiedä kuka tämän paikan nykyään omistaa, mutta tämä on sieltä, että missä meillä oli pääsy siihen toiseen mökkiin. No, siinä on se kirvesmies ja joku toinen. En tunnista kuka on tämä toinen. Itse asiassa on sillä kolmaskin henkilö näköjään. En kyllä tiedä kuka sekään. Näyttäisi olevan Ravadasjärveltä olisiko. No, sitten ollaankin 2006 kesällä. Tuossa näkyy vielä, että niitä kamina ja kiuas on ulkona. Ei ole vielä niitä asennettu. Ja kompura on naulaamista varten ollut silloin. No, siinä on sitten meidän silloinen naapuri Orajärvi. Ja Kaaria näytti silloin vielä tuolta. Tää on kuvattu mökin pihalta tai sitten rinteestä. Siellä niin hirvi näkyy tuossa keskellä. Sitä varmaan toinen kuva jo. Tossa näkyy tuo muutaman vuoden takainen monttu vielä. Joo, hirviä oli paljon silloin. Pyöri siinä alueella. Pyörii edelleenkin ulosteista päätellä. No, mökki näytti sisältä silloin vielä aika spartalaiselta. Että lattialla nukuutti eikä ollut vielä edes kaikki paneelit seinissä. Puhumattakaan paljon mistään muustakaan, että keittiö oli ton näköinen. Ja nyt se alkaa jo vähän muistuttaa itseänsä, että tästä nyt alkaa jo tunnistamaan tuon mökin. No, sitten siirrytään seuraavaan vuoteen, joka itse asiassa vasta alkoi. Tässä nyt on mennyt jo 4 vuotta ennen kuin mitään oikeastaan kultaa kunnolla löytyi, mutta sitten me menin 2007 oikein tosi aikaisten sinne viettämään aikaa. Mulla ei ollut mitään kauhean olennaista tekemistä maalikylillä, meillä sitten päätin lähteä sinne. Mä aloitin kaivelemaan koemonttuja ja sitten sieltä löytyi ensimmäiset kunnon merkit kullasta. Ja ne löytyi hyvin odottamattomasta paikasta, mutta kuitenkin oli ihan selvät kullan merkit ja se kyllä ilahdutti kovasti, koska oli monena aikaisempana vuonna kyllä yritetty kaivaa, mutta ei ollut vielä oikein osuttu yhtään mihinkään, että muutamia onnettomia hengettömiä vaan löytynyt. Ja itse asiassa tässä on, en kyllä tunnista mistä tämä on, tätä tuollaista mökin kohdalta. Joo, niin on. Tuossa meillä oli tulipaikka joskus tuossa, siinä on pressy, jossa oli polttopuita. Se on varmaan siitä. Joo, niin kuin tuolla on tuo mäntykin. Mutta joo, tässä on pihalta vielä näkymään. Mikähän tuolla muuten? Tuo näkyy on rakenteella joku juttu, mutta en kyllä keksi mikä tuo on. Joo. Siinä alkaa olla tuttu näkyy jo. No, tässä on sitten koemonttuja tuosta Rossinojan varrelta. Ja tästä se kulta eka kerran sitten löytyi tosiaan nimenomaan tästä montusta. Joka se oli hissun kissun vaan kaivelin rinnettä ja niin sitten tosiaan löytyi kultaa ja se on yllättävän korkealla. Itse asiassa edelleen tänäkin päivänä mulla vaivaa tuo mäki, koska sitä kultaa on niin korkealla siellä. Että sitä pitäisi tutkia lisää vielä, että mistä se on tullut siihen se kulta, koska se on niin kaukana siellä rinteestä, me ei ole itse asiassa vielä tähän päivänkään mennessä kaivettu niin ylös, jos ei lasketa tätä mökin vierestä kurvia, joka on vielä korkeammalla. Mutta se vähän niin kuin antaisi ymmärtää, että tuolla on tuolla rinteessä jossain muuallakin kultaa. Niin joo, tästä reissusta ei valitettavasti kuvia, mutta 2006 vuonna käytiin serkun kanssa kaivamassa tuommoinen yksi koemonttu. Ja silloin taisteltiin vettä vastaan. Ja silloin jo tuli vähän niin kuin selväksi tämä, että tämä vesiongelma on semmoinen
todella haastavaa tässä Kaareen pohjauomalla, että sitä vettä on siellä ja sen läpi ei ihan helpolla pääse. Tuosta montusta ei tainnut löytyä mitään muuta kuin pikkusen vähän jotakin väriä, että niin kuin kultaa on, mutta ei sitä niin kuin oikein hirveästi hyövyttänyt meidän kaivella. Joo, tässä on pari kuvaa näköjään. Siellä kun oli aikaa, niin me askartelin tuommoisen laatikon, johon me ajattelin, että me keräilen kaikennäköiset mielenkiintoiset kivet, jotta ne voi viedä talvella sitten pois. No sitten hypätään vähän samaan kesään, mutta vähän myöhempi, niin me kun mä olin löytänyt ne hyvät kullanmerkit sieltä rinteeltä, niin mä järjestin niin jommalta kummalta Telilän veljekseltä lainaan vesipumpun ja letkuja, että saatiin rännit sinne lähelle ylös, että ei ole niin tuskasta se homma siellä ja saadaan niin kuin tehtyä kunnon monttu. Ja tuossa on tosiaan niin muutama matkakuva. Näitä samoja. Niin, tämä on muuten sitä aikaa, kun nämä on kuvattu kännykkäkameralla. Ensimmäisellä kännykkäkameralla, mitä oli, niin siinä muuten Lemmenjoen rannalta. En tiedä, ketä on nämä ihmiset. Mutta joo, tässä on tilanne silloin ihan reissun alussa. Eli tuossa on se minun koemonttu ja tässä on nyt koivuja kaettu pois työmaan tieltä. Ja nyt niin tässä on viritetty pumppua. Tästä on tosi hankala saada selvää, missä tämä on, mutta tässä kohtaa on nykyään se iso monttu. Mä ehkä laitan jonkinnäköisen vertauskuvan tähän, mutta en ei sitä tarvitse ehkä, kun nähdään etenevän tämä homma tässä. Ja tosta nyt on turha vielä. Mutta sitten ruvettiin kaivelemaan auki uutta monttua. Tässä nyt ei ole vielä sitä minun serkkua näköä, mutta siellä oli mukana tämä Janne justiinsa. Ja näitä kiviä alkoi tulla ihan eri lailla kuin aiemmista montuista, mikä tietenkin heti alkoi kertomaan, että nyt ollaan niinku ihan uudenlaisessa maassakin. Sitä kiveä oli ihan älyttömän paljon. Ja tässä on vähän mitä on saatu heti aluksi kaivettua auki. Ja ottaa huomioon, tuo monttu on aika pieni, niin tuo valtava kivikasa oli jo tosta. Niin se niinku alkoi heti antaa viitteitä, että nyt on niinku raskaata maata. Ja tässä on kultaa, uskokaa tai älkää, mutta se kameran laatu on vähän heikko. Ja tässä näkyykin tämä työmaa, siellä serkkukin seisoo kuomassa kiviä. Mutta tämmöinen systeemi meillä oli, tämähän alkaa näyttää varsin modernilta niin sanotusti, vaikka tämä kuva on 14 vuoden takaa. Ja hitsi on sitten aikaa ja kyllä. Mutta joo, ja tutut lapiotkin näkyy siellä vielä aivan uutena, on lapiossa värikki tallella. Ja tosta me alettiin rännittelemään, että tämä on niin sanottu Rossinojan suu, koska se Rossinojan tulvavesi virtaa just tästä kohtaa alas. Ja hyvin tutun näköinen setup täällä rännissäkin, että ei ole muuttunut noista ajoista tuo teknologia kyllä meillä ainakaan mitenkään, mutta ei oikeastaan tuntunut, että olisi tarvettakaan ollut sitä säätää. Joo, ja kamina on jossakin vaiheessa näköjään saatu paikalleen tässä välissä. Siinä serkku pistää tulta sinne. No sitten näyttäisi siltä, että nyt siirretään seuraavaan vuoteen. Olettaisin, tässä on rannassa pakkaamista siellä itse asiassa äiti ja isä ja sisko näkyy tuolla. Sitten tässä on jotakin muita kaivajia, en tunne ketä. Ja joo, niin joo, me käveltiin silloin siskon kanssa. Ja siinähän ihan itse olenkin Petredellä rinteellä kauan sitten, 14 vuotta sitten tämäkin. Niin joo, itse minulla on vain vuosi, että eikö tää on 2008, joo. Tää ei oo vielä joo niin onkin, tää on 2008, eli 13 vuotta sitten. No siellä näkyykin Miessin työmaata, silloin kuvattu Märtiiskon päältä. Ja tosiaan silloin kesäkelit oli vähän arvaamattomia aina alkukesässä. Tässä on lumisaa yllätti meidät siellä Kaarialla ja sitä tuli vähän satunnaisesti. Joo, ja tässä on sitten, että miltä se pohja näytti siinä vaiheessa. Että tässä on tässä etualalla on se 2003 ensimmäinen monttu ja tuolla rännitettiin luonnonveessä ja tuossa on sitten näkyy tuo
missä just äsken niin edeltävänä vuonna oli rännitetty ja löytyi se kulta. Ja nyt sielläkin itse asiassa näkyy, että ränni on siellä, mutta tässä nyt on jännä juttu, että täällä ei ole pumppua tai mitään. Että muistaakseni me ostin silloin pumpun 2007 talvella ja vein sen tuonne. No joo, tässä se näkyykin, että kyllä sillä pumppu on täytynyt olla. Ja nyt olet työ kaivaa vähän enemmän, että tuolla on se alkuperäinen koemonttu, ja tässä on varmaan jossakin ollut se, mitä tuon Jannen kanssa ollaan kaivettu, mutta nyt me ollaan sitten ruvettu laajentamaan sitä siitä, tietenkin missä kulta on. Näin jälkikäteen tässä olisi pitänyt silloin aikoina jo tajuta, että aloittaa täältä paljon alempaa kaivaa ylöspäin, koska siinä kävi nyt sille, että me joutiin kaivaa takaperin taas vähän matkaa, että turhaa työtä tuli tehtyä. Se olisi pitänyt heti mennä sinne vesirajaan ja sieltä ylöspäin mäkkeen taas. Mutta joo, pohjakallio on noin lähellä tuossa, että siinä on semmoinen noin metri, sanotaanko näin. Ja no siinä näkyykin itse asiassa rössillä ja tulva vesi tulee tuolta justiinsa niin kuin odotusten mukaankin. Että. No siinä se pikkuhiljaa kesän mittaan se työmaa eteni, ja niin itse asiassa tuossa näkyy vielä tuommoinen silta, niin silloin se mönkien reitti meni tästä pohjan kautta. Ja tuossa meillä on poistokanava muuten kaivettu, tuommoinen pieni, että pysyisi tuo monttu vähän kuivempana. Joo. Siinä on vielä. Joo, näitä linnunpesiä tosiaan löytyy vähän joka paikasta siellä, että aina varotaan niitä. No siellä on sisko Lapio hommissa ja jonkun vieraan koira ei tuo meidän koira ainakaan. Ja no siinä on minä ja itse ja sisko jotakin louhimassa siellä, en tiedä. Me en kyllä muista tätä koirahommaa nyt yhtään. Että kuka se oli. Tässä on sitten Isoalasta, siellä oli Kullankaivaliitolla oli joku raivaustalkoot silloin menossa. Ja äiti kävi sielläkin vähän kuvailemassa. Vielä Isoalan pihapiiriä. Siinä on etualalla niin Miesjoki. Siellä taitaa olla talkoolaisia. Tuo nyt tunnistaa kaukaa, että tuo on mullisaukko tuossa. Joo. No sitten siltä se oli se ensimmäinen varsinainen kunnon saalis, mikä saatiin, jos sitä voi kunnon saaliksi sanoa. No on se silleen ihan hyvä nyt kun miettii pitkässä juoksussa, niin paljon huonompiakin kesiä oli vielä tulossa. Ja 6,72 grammaa oli tässä vaiheessa saatu kultaa sieltä, että siitä montusta, että siitä alkoi nyt sitten vähän sieltä tulemaan jo pikkuhiljaa ja sitten vähän tuommoista isompaakin näkerrettä, ei nyt varmaan ollut kuin 0,1 isoimmillaan, että ei sen vielä kovin kummasia ollut, mutta ainakin sitä tuli. Ja tuossa on vielä mittakaavaan tulitikku rasia ja vähän, että miltä se näytti. Siinä on vissiin kuvattu meidän. Mistähän tämä tosiaan on niin hankala. Tuo näyttää Ylennysmäen kämpältä, mutta en ole ihan varma. On se joo. Tuo meidän kämppä ja sitten tästä niin katsottu tuonne toisen suuntaan, niin se näkyy siis Isolan kämppä. Eli tuolla taustalla itse asiassa jäkäläpäät tuolla takana. Tai no, ne jää ehkä vähän enemmän tuonne oikealle itse asiassa. Joo, siis on meidän mökki. Joo, siinä on vähän koneen hommista. En näitä hirveästi katsella, kun ne ei oikeastaan ole tuolta. No siinä on vielä pihapiiristä kuva, niin meillä on tosiaan siinä pihalla tämmöinen tulistelupaikka, mikä itse asiassa näkyy nykyään niillä videoilla tosi paljon. Että tässä. Ja tuolla taustalla me nyt kaivetaan juurikin tuota kurvaa tuossa. No siinä on sisko Karhukorjisen kirjastolla taukoilemassa, kun ollaan menossa takaisinpäin. Ja sitten näköjään sama kuva uudelleen, en tiedä miksi tuli tuo. Ja, no niin, tässä mennään sitten näköjään taas vähän väärinpäin. Mutta tässä tapahtui asioita näiden kahden kuvan välillä aika paljon. Siinä tapahtui semmoinen homma, että me kävin siellä yhden reissun semmoisen henkilön kanssa, joka nyt on valitettavasti edesmennyt. Ja me tehtiin koemonttuja pelkästään kairtia. Aivan alarealta tämmöistä kurusta niin löytyi tosi hyvän näköistä paikkaa, että sieltä tuli vaskoillista montaa kymmentä hengetöntä niin kerralla. Me ei oikein osattu paikallistaa sitä syvyyttä, missä se oli vaan. Mutta me päätin, että no se riittää, me tiedät, että sitä on siellä. Ja sitten me
pyysin apuvoimia, mun sisko sattui olemaan taas, en muista oliko se varsinaisesti joutilaana, mutta se halusi tulla ja sitten me vietiin tuommoinen reissu, että käydään kaivamassa vähän isompi monttu sinne alakurja. Tässä on sen montun lopputulos, mutta katsotaanpa miten tähän päädyttiin, jos tässä tulisi nyt jotenkin järkevästi nämä kuvat. No siinä on se kirvesmies ja meidän vönkiä. No tässä on tämä työmaa, miltä se näytti siinä vaiheessa. Eli tossa nyt on käytännössä tuo Rossino ja Uoma alkaa näkymä, mitä on seurailtu. Ja tuolla oli tuollainen sateensuoja. Sateensuoja ja se nykyinen mönkierittäjä menee tuossa ylhäällä. No, tässä on näitä samoja kuvia, että siinä on vähän kaiveltu vanhaa mallia eteenpäin, miten pystytty. Tuolla näkyy tuo pumppu viimein nyt, mutta joo. Ja tässä on sitten tämmönen vähän mitä ylempää kaivettu ja siinä tosiaan niin tuntuu tulevan koko ajan kultaa, mutta ei sitä ihan älyttömästi. Nyt jälkeenpäin kun mietin, niin tuonne pitäisi kyllä oikeasti palata vielä takaisin. Siellä on enemmänkin sitä, mutta se on vaan vaikea paikallista, että missä se tarkalleen ottaen siellä nyt on se kulta siis. Mutta joo, tosiaan tehtiin tämmöisiä koemonttuja pitkin sitä rinnettä. Ja aika usein, tai itse asiassa joka ikisessä montussa päästä pohjakallioon asti. Tuon pohjakalliota tuossa. Ja siinä on muutama pimeä kuva. Onko siinä kuun pimennys ollut täyleen silloin. Ja joo, tässä tosiaan niin siskon kanssa vielä jatkettiin tuolla monttua. Tähän on nyt riventeerauskin jo tehty. Ja aika paljon kaivettiin tuosta vielä lisää. Itse asiassa tässä on nyt semmoinen hassu juttu, että vähän ihmetyttää se, että se vajaa 6 grammaa niin ei varmaan jäänyt ole ihan todellinen, koska siihen on täytynyt tulla lisää vielä tästä. Eikö niin, kun tää on eri vuosi, joo. Eli tältä vuodelta on eri tulos. En nyt ulkoa muista mikä se on. Mulla on kyllä se ylhäällä, mutta joo. No, mutta tässä oli sitten kuitenkin kaivettiin sieltä ja me on tuolla kyykyssä sen takia tuossa vähän mittakaava noille kiville, koska nuo kivet, mitä sieltä tuli, oli ihan toisessa mittaluokassa, mitä oltiin tähän mennessä nähty. Ne oli kaikki hyvin isoja ja hyvin painavia. Ja kulta-anti niissä oli sitten lopulta tosi huono. Se koko monttu otti tasan 1 gramman ja 1,02, mikä oli vähän kummallista. Että jossakin sitä kultaa siellä täytyy olla, kun sitä kuitenkin löytyi se, mutta se paljastui, että se on tosi ohuessa kerroksissa. Se on aivan musta tasainen pieni viiva vaan siellä ja siinä on kaikki. Et se oli erännyttämisen kannalta vähän ikävää maata, että sitä pitäisi tutkia lisää sitä kurraa. Mulla on sellainen epäilys, että siellä on vielä hyviä paikkoja, mutta joo. No, siinä on mökin sisältä vähän näkymää. Se on tuo sininen pressukämppä vielä pystyssä tässä vaiheessa näköjään. Nyt on 2008 syksy jo, kesä siis, joo. No täältä näyttää mökin sisusta niin 2008 kesällä, että siellä nyt alkaa olla jo asioita paikallaan. Ja vielä on paljon puutteitakin kyllä, mutta alkaa pikkuhiljaa muistuttamaan jo nykytilannetta pikkuhiljaa. Pöytä ja nuo puolet näyttää olevankin oikeastaan jo samanlaiset kuin ne on nykyään, mutta tuolla keittiön puolella niin sanotulla makukamarin päätössä ei ole vielä ihan kaikki kohdalla. No, siinä on vielä muuta maisemakuvia Pellislailta. Tämä kyllä ei ole edes kuullut näihin kuviin. Tämä. No sitten siirrytään talveen taas. Ja nyt olettaisin, että on 2008, tai siis 2007-2008 talvi enemmänkin kuin 2008 ja 2009. Täytyy vähän katsoa, että miltä se näyttää. Joo, ei. Tuossa näkyy nyt tuo pumppu, että se on tuotu. Eli tämä on 2007-2008. Eli nämä on väärinpäin nämä kuvat silleen, että ensin tulee kesä ja sitten sitä edeltävä talvi. Että se on vähän silleen hassusti nyt mennyt. Joo, se on perustalvimeininki ja huoltoajoa tehty sinne. Mutta nythän se mökki alkaa olla jo kyllä niin ulkoapäin ainakin sen näköinen niin kuin se nykyäänkin on. Ei enää puutu. Tuolta puuttuu vielä tuo kaasukoppi ja varmaan varasto toiselta puolen. Että ne on vielä näkyy puuttuu. Jaa, no näköjään se varastokoppi on tässä kohtaa tehty. Tuo näkyy on sitä varten valokuvattukin, että se on tullut tuo. Joo. Ja vessa on paikallaan, no se nyt on ollut ensimmäinen rakennus
komeita maisemia taas löysi. Tässä on itse asiassa ehkä joillekin tarkkasilmäisille vähän tutumpi kuva. Tää on oli tuossa jossain Pressbackerissakin taisi vilahtaa tämä kuva. Mä en ole ihan varma, että onko se. Kyllä se. Tämä taitaa olla siellä. Tehdään kelkkaremonttia. Vähän se pimiä on. No sitten tullaan tämmöiseen isompaan käännekohtaan tavallaan, että tää oli semmonen tosi eeppinen reissu, tämä 2009 kevät, koska me olin silloin Rovaniemellä töissä taidemuseolla ja mulla loppu työt siinä vähän ennen pääsiäistä muistaakseni. Ja mulla oli pankkitillä niin sanotusti rahaa ja päätin, että perhänä nyt mä teen semmoisen homman, että menen tuonne pääsiäisenä ja tuun pois vasta kesällä. Että on kelirikollinen ja siellä käytännössä vankina. Ja tässä on kuvia nyt sitten sieltä. Mulla on kyllä vaivaa, kun ne talvikuvat menee väärinpäin koko ajan nyt, mutta joo. Elikkä joo. Niin mulla oli siellä aikaa, niin me kaivelin tommosia polkuja tuonne kaivuutyömaille, vaan sen takia, että pystyi seurailemaan, että mitä siellä tapahtuu ja kuinka nopeasti pääsisi aikaisesti kaivaa. Harmi, että näissä ei ole päiviä, mutta nämä on varmaan jo jostain vapun tiennoilta veikkaisin nämä kuvat. Ja sieltä mitä rännittelin tulvavesillä, niin itse asiassa alkoi löytyä hematiitteja, siis agnetiitteja ja sitä samaa monttua me käytännössä jatkoin siellä, ja mitä oli edellisenä kesänä niin aloitettu. No tässä se näkyy talvella se kesä. Itse asiassa tuolla näkyy lapio tuolla, että mä tuolla ylempänä kaivamassa. En ole tässä pohjalla nyt, mä tuolta vähän kynsin keskellä talvea, tai niin kuin kevättä jo. Ja sitten sieltä, niin mulla oli semmoinen projekti silloin, että mulla oli niin hirveän huono käsiala päässyt menemään niin huonoksi, että me päätin, että me kertaan sieltä koko reissulta joka päivältä päiväkirjan. Niin kuin päiväkirjaa. Ja opettelen tekstaamista. Ja sitten mä oon itse asiassa jatkanut sitä tähän päivään mennessä. Mulla on valtava kasa niin kuin joka vuodelta päiväkirjaa. Mä oon niitä miettinyt, että pitäisikö digitoida kirjaksi tai jotain. No, joka tapauksessa niin sieltä sitten kultaa pystyi löytämään jo silloin keskellä talveakin, mikä oli ihan siistiä. Tässä ei vaan, tossa näkyy itse asiassa päivä. 5.5. Se on nyt me kun kuvaan tätä, nyt on 35. Eli 25 päivää ja 12 vuotta sitten päivälleen olisi Joo, ja silloin tosiaan niin puhelin tuli Kaarialle. Tässä on itse asiassa puhelimen lataus menossa niin tuommoista isosta akusta. Silloin se sai vielä, meillä oli antenni, laitettiin samana keväänä mökin katolle. Tuommoinen Nokian 6110 ja 5110, jos on takana se antennin lisäosa, niin ne sai kytkettyä siihen kiinni. No joo, tämä on Vapulta, me muistan tämän Vapulta. Siinä on äiti ja kirvesmies lähdössä takaisin rantaa päin yötä vasten, jotta hanke kantaa paremmin. Ja tämä on seuraavalta päivältä se sama kelkkareitti, josta on ajanut, että ne lähti niin kuin viime sekunnilla kyllä, että se lumikerralla humpsat ihan totaalisesti. Se sulasi pois sekunnissa ja itse asiassa tästä tuli se megatulva, mikä oli silloin 2009, josta ihan niin kuin, uutisoitiin kovasti, kun silloin patoja mörtyi Messin kaivannoille, mutta sitten toisaalta me olin paikalla tuolla hienosti todistamassa sitä, että myös niin kuin sellaiset ojat, missä ei kaivettu, niin niistäkin tuli niin paljon kuraa, että en mä usko, että se olisi ollut yhtään mitään merkitystä. Ihan sama, oliko siellä niitä monttia vai ei. Se tulva oli jotakin ihan käsittämätöntä. Ja tässä itse asiassa tulee hyvä kuvasarja siitä, että tuossa alkoi tuo vessassa käyminen olemaan jännää, kun alkoi tulvia tuo uoma tuossa välillä. Mutta samalla me kyllä jatkoi sitten rännittelyä. Tässä on tuolta ylhäältä pikkuhiljaa kynsitään maita se, mikä joutui aina routaa odottelemaan aina yhden päivän, kun sai kaivettu koko 30 senttiä, että pääsi taas eteenpäin. Joo, mutta se oli aivan älyttömän hienoa aikaa olla siellä.
kaivella tuota. Ja tosta nyt pikkuhiljaa koko ajan kultaa tuli kuitenkin. No tässä näkyy tämä minun polku hyvin sulannut auki ja tuossa niin näkyy tuolta tulee vettä jo aika hyvin, mutta se ei ollut mitään siihen nähdä, että mitä se sitten lopulta paljastui olevan. Ja se alkoi tämä vedenpaisumus pikkuhiljaa tulemaan, niin sitten tämä on kuvattu vessasta ja tässä näkyy tämä tulvan määrä. Se vessa on aika korkealla siinä kurussa ja tämä vesi alkoi tulemaan sieltä rinteestä siihen vessanjoen. Niin tänä aamuna, milloin tämä kuvat, niin tämän päivän aamuna, kun tämä on kuvattu, niin mä heräsin mökissä siihen, että kuuntelin, että kova tuuli, niin kuin myrsky kohisee. Sitten mä ajattelin, no mä menen käymään aamulla siinä mökin takana kusella ja siinä oli kauhea sumu, ei nähnyt niin kuin yhtään mihinkään sitten mökiltä. Ja me vaan kuuntelin, että no on kyllä kumma, että kun kauhea tuuli kuuluu, mutta niin ei täällä kyllä tuule kauheasti eikä sumussa yleensäkään niin tuppaa ihan hälyttömästi tuulemaan. Menin takaisin nukkumaan ja sitten mä aloin miettimään siinä sängyllä, että ei hitto, että ei siellä kyllä tosiaan tuule, että mikä se ääni oli. Ja siinä on ehkä joku just semmoinen tuntereinen vieretti, niin se sumu nousi. Ja menin ulos, niin paljastui se totuus, että siellä tulee vettä rinteestä ja kaaria on niin kuin iso koski. Tässä näkyy. Se on koko leveyltä aivan veenpeitossa tuo pohja. Ja sitä vettä oli vaan aivan älyttömän paljon. Mä en osannut edes kuvitella sitä määrää. Täällä pitäisi tulla toi mukaan lisääkin kuvia. Tässä on nyt hypätty jo vähän pitemmälle. No tässä näkyy. Sitä vettä oli siis Kaarijoesta oli tullut Kaarijoki hetkessä. Niin kuin yhdessä yössä se muuttui tämä vesitilanne ihan toisenlaiseksi. Ja niin kuin tästä näkyy, niin se on koko huoman leveyltä ja normaalisti Kaaria virtaa tuossa pohjalla ihan pienenä. Ja tässä näkyy etualallakin tulee täältä rinteestä tulee vettä koko leveyltä ja sitä tuli paikoista, missä me ei edes tiennyt, että vesi ei koskaan virtaa. Niin kuin tuommoisia rinnekohtia, mistä tuli alas vettä. Se oli ihan älytön homma. Ja tästä Rossinojastakin oli tullut niin kuin jo tämmöinen vähän reilummin virtaava puro. Ja itse asiassa mulla oli vähän kiire ränniä tuosta siirrellä pois, että sieltä mitään tuli sen verran vettä läpi, että saattoi vähän kultaakin lähteä, kun ei lohoksanut ajatella että se voi niin hetkessä nousta tuo vesi. No sitten, joo, tämä kyllä niinku, tämä vedenpaisumus yllätti minut ja niinku se yllätti itse asiassa kaikki kaivajat, niinku historiankirjat osoittaa, että silloin patoja mörtyjä. Se oli aivan, siinä oli vaan semmoinen sää sattui hyvin, että oli ensin lämmintä, satoi vettä yhtenä päivänä, se niinku tuli ensin lämmin vesisae ja sitten satoi vähän uutta lunta päälle ja sitten tuli hellepäivä perään. Niin se seuraavan yönä se kaikki lämpö, niin se sulatti sen tuon veen niin totaalisesti, tai siis kaiken lumen pois ja se niin katosi hetkessä yhteen tämmöisen isona tulvana. No siellä on pumppualusta, näkyy on menossa karata, mutta tosiaan niin normaalisti tässä ei voi kävellä ihan ilman ongelmia. Nyt tää muistuttaa jokea. No, tässä on jo vähän myöhemmin tuluvalkani ja laskemaan selvästi, mutta kaivuuta jatketaan. Joo, ja tässä nyt vielä yksi kuva tästä Karjan tulvasta. Se näkyy tässä hyvin täällä tämä leveys nyt, missä ollaan. Itse asiassa tässä on nyt semmoinen juttu jäänyt mainittamatta, että tässä näkyy tämmöinen ränni, niin tämä on ihan uusi ränni, jonka mä tein silloin. Mulla oli aikaa kun mä ottelin, että kevät tulee, niin rakensin tuommoisen yhden uuden rännin, ja tuolla vasemmalla näkyy nuo vanhat rännit, mitkä oli 2003 rakennettu. Ja tämä ränni oli tarkoitus olla pitkään käytössä, ja se oli tehty paljon paremmin kuin nämä uudet. Tai siis nämä vanhat rännit. Tässä oli tehty kunnon tiivistykset, ja se oli paljon fiinimpi. Tuossa on muuten vaskauspaikka näkyy, on tehty tuohon alas. Tuolle rännille se tehtiin tuolloin ja se oli yksi yhtenäinen pitkä, taisi olla 5-metrinen ränni. No joo, tässä näkyy sitten pihamaalta vielä vedenpaisumusta tuolla, niin kuin näkyy, niin vessaeesta tulee alas puroa ja tuossa paskakurrassa huilaa kans yksi joki ja vettä kyllä riitti. Nää ei ole tosiaan kronologisen järjestyksen, mikä vähän harmittaa kyllä. No.
Joo. Joo, se taisi olla viimeinen kuva sitten. Mutta 2009 niin tämä oli aika... Tässä on nyt semmoinen käänteen tekevä juttu. Tämä oli tämmöinen melkoinen kuvapläjäys. Nyt tässä mentiin hetkessä niin 6 vuotta eteenpäin Kaarian historiaa. Ja tämä 2009, miksi me pysäytän tämän tähän, on se, että 2009 alkoi vasta tosissaan kaivuut, koska tämä vielä tähän mennessä oli tämmöistä muutaman lapiollinen kesässä touhua. Mutta sitten niin tämän vuoden kesällä alkoi vasta tulla niin kuin ihan löytyi semmoinen hyvä paikka, josta alettiin tosissaan kaivamaan, ja se itse asiassa periaatteessa on jo tässä löytynyt, mutta se on pikkusen mennyt ohi vielä koko ajan. Ja jos tämmöinen sorttinen historian muistelu, kaivuu, touhuu kiinnostaa, niin me voi tehdä sitten taas, ajattelin, että tästä eteenpäin teemme per vuosi. Eli 2009, 2010 ja niin poispäin. Niin tämmöisen esityksen, jos tämä oli yhtään mielenkiintoinen, mutta joo. Valitettavasti tosiaan niin nämä kuvat oli täys katastrofi. Niistä ei ollut kyllä yhtään mihinkään, että... Mutta toivottavasti tämä nyt pelasti, tämä aikamatkailu menneisyyteen. Tämän ei tuhlannut ihan hirveästi sinua aikaa. No joo, odotellaan kesää ja katsellaan mitä tapahtuu.